1+1 on 3. Se on totta, kun ostat Point-diililtä. Täällä 1+1 on 3. Meillä on edulliset hinnat ja myymme tunnettuja laatutuotteita. Ja netissä ostaminen ei ole koskaan ollut helpompaa. Ei käyttäjätilejä, päivittäiset toimitukset sekä ilmainen, nopea ja ystävällinen asiakaspalvelu. Mutta miten 1+1 voi olla 3? Koska Point-diilillä me annamme sinulle vielä jotain muuta. Jotain enemmän. Palkitsemme sinut jokaisesta ostoksesta. Palkitsemme sinut pisteillä, jotka voit vaihtaa ilmaisiin lahjoihin Point Shopissa. Voit valita tuhansien tuotteiden joukosta ja voit saada melkein mitä tahansa vain käyttämällä pisteitäsi. Kuten huomaat, jos ostat konsolipelin Point-diilillä, saat pisteitä, joilla voit ostaa jotain lisää. Lyhyesti. Meillä on laatutuotteita edullisin hinnoin. Helppokäyttöinen verkkokauppa. Ja sinut palkitaan jokaisesta ostoksesta. Ja sinulla on mahdollisuus ilmaiseen toimitukseen. Koska Point-diilillä saat aina enemmän.